Hei, mä haluan sanoa just sulle kiitos, jos sä oot kuullut mun musaa Spotifyssa tai missä tahansa muussa striimauspalvelussa. Spotify on julkaissut näitä lukuja, ne on aika käsittämätöntä luettavaa mulle, vetää aika nöyräksi. 134 000 eri käyttäjää on digaillut mun musaa 2017 vuonna. Se on ihan järjetön luku. Se on kolmanneksi enemmän kuin viime vuonna, milloin teitä oli 100 000 Spotify-käyttäjää. Nyt teitä on 134 000, mikä on tällaiselle riippumattoman artistille aika järjettömän iso luku. Mä haluan kiittää isosti. Teitä on 53 eri maasta. So I also want to thank my foreign listeners. If you've been listening to my music from any of these 53 countries, I just want to say a big thank you. It's really, really humbling to hear. Kiitos. Ja mä haluan ehdottomasti kiittää myös Spotifyta. Kaikki Spotifyn työntekijöitä, joita en henkilökohtaisesti tunne, mutta kiitos siitä, että olette mahdollistanut mulle kaiken tämän. Moni artisti kritisoi Spotifyta. Mulle se on ollut iso apu siinä, että näin moni ihminen on pystynyt kuuntelemaan mua. Kiitos suuresti. Ja hyvää joulua kaikille. Sen kunniaksi mä haluan jakaa yhden Spotify-nollausmukin tai nollaustuopin. Saat ihan itse päättää. Pistä peukku ylös tähän videoon. Mä arvon kaikkien tykkäjien kanssa jonkun näistä. Vähän joululahjaksi. Kiitos.